Tiedättekö te semmoisen onnellisuuden läikähdyksen, kun joskus tulee? Mulla on tullut tässä niitä tässä tammikuussa aika monta. Moikka moi. Tervetuloa Virkkuumanian käsityöaiheiselle kanavalle. Mun nimi on Heidi ja tämä on jakso numero 68 ja nyt on lauantai 28. tammikuuta. Tervetuloa seuraani. Tänään meillä on asiaa, paljon asiaa taas, eli nopskaa tähän alkuun jakson sisältä. On peittoprojektista, neuletakista, kirjonnasta, sitten on värttinän tekemisestä asiaa. Siinä ne taisi olla. Joo. Mitäs teille kuuluu? Täysinpä juuri tossa siis, että hei, tammikuu loppuu ihan justiin, että niinku hei, ensimmäinen kuukausi niinku eletty ihan just. Ja tossa niin kuin aamusella mietin, että mihin tämä kuukausi menikään. Vaikkohan tässä nyt vielä 4 päivää aikaa, mutta arki on lähtenyt jotenkin tosi hyvin rullaamaan. Lasten koulunkäynti on lähtenyt hyvin käyntiin. Työt on hyvässä vauhdissa. Semmoinen tasainen arki rullaa. Kunnes taas sitten, onko se 4 viikon päästä, kun talviloma. Ja sitten menee taas rytmit viikoksekas. Mut joo, että hyvä ja tuottelias kuukausi, kun miettii näitä käsitöitä, niin no, mullahan on 2 isoa projektia kesken ollut koko kuukauden, mutta mä oon kirjannan saloihin päässyt tutustuun, saanut yhden työn valmiiksi, tehnyt värttinän, ommellut. Niin, onhan tää ollut hyvä kuukausi. Ja siis parastahan tässä on. Siis tässä alkuvuodesta on se kevään odotus. Siis tässä on nyt pari päivää. No nyt taas tänään on toki harmaa päivä, kun tässä kuvailen, mutta siis eilen, perjantaina ja torstaina, niin ihana aurinko paistoi täällä Tampereella. Ja sit vasta kun että on valossa jo 16:30 asti, aivan ihanaa. Ja kevätlinnut laulaa, ihan siis niin kuin ihan parasta tämä kevään niin kuin odotus. On niin kuin ihan paras fiilis. Ja nyt kun mä muistan, mä aina unohdan puhua neuleista, mitä mulla mahdollisesti on päällä. Mutta nyt haluan puhua tästä, koska tää on siis toi Petit Technicin Balloon Jacket, jonka mä saisin tehnyt valmiiksi siis viime keväänä. Tai alkuvuodesta, siinä joskus keväällä kuitenkin. Ja tämä on mulla tosi vähän käytössä. Mut kaivoin tän tällä viikolla tuolta kaapista. Ja oon tätä nyt vähän niinku kotitakkina pitänyt tällä viikolla. Koska mun surkuhupaisa sylitakki. Niin, eli sylitakin lyhyt versio, joka meni vähän pilalle, mutta se on ollut mun kotitakki. Mä oon sitä valmistumisen jälkeen käyttänyt ehkä 360 päivää. Eli siis oikeesti se on mulla joka päivä päällä. Ja se on nyt vähän ehkä pesun tarpeessa siis. Oon mä sitä tuuletellut aina välillä, mutta musta tuntuu, että mä heitän sen nyt pesukoneeseen. Se on 7 veikasta tehty. Mä voisin sitä sitten joku kerta vilauttaa. Sitten mä ajattelin, että mitä mä niin kuin käytän kotitakkina, niin sitten mä otin tämän. Ja pohdin, että miksi mä en ole tätä käyttänyt. Niin tää on ihana, mutta tää on ehkä vähän liian muhkee. Esimerkiksi kun töihin lähtee ja sitten laittaa talvitakkiä päälle, niin tää takki mahtuu tähän päälle. Tää on niin muhkee. Ja nyt mä oon huomannut, että tämähän valahtaa siis mun päältä täältä näin. Ja
Tämä on aika pitkä. No ei se pituus ehkä tässä, tämä menee, no nyt ette näe, mutta pepun alle. Pepun alle, siinä nyt oikeastaan mitään oo. Ja sittenhän kun tämä on aina oikein neule, niin tämä niin kuin painaa aika paljon ja venyy. Musta tuntuu, että tämä venyy koko ajan lisää senttejä, kun tämä on päällä. Että tämä olisi voinut olla lyhyempi. Ja mä siis itse asiassa mallailinkin tätä. Pahoittelut, mulla on yökkärit jalassa. Mutta että jos tämä olisikin ollut tämmöinen lyhyempi versio, niin tämä voisi olla kiva. Ja vähän kakosemmat hihat. Vähän harmittaa, että tämä on ollut niin vähällä käytöllä. Ja sitten mietin tuossa, että saisiko tätä jotenkin, tekisikö tähän kiinteitä silmukoita tähän reunaan, että sitä saisi vähän niin kuin vedettyä kasaan tätä, koska se nyt pääsee valuun. No toki mulla ei ole täällä nyt mitään paitaa alla, niin sekin voi vaikuttaa, mutta kyllä mun mielestä niin kuin se jotenkin venyy ja vaan, en tiedä. Ihana takki, mutta ollut nyt harmittavan vähällä käytöllä. No, nyt se on vähän aikaa mun kotitakki ja katsotaan sitten, jos tuossa keväällä voisi vaikka ihan niin kuin kun lähtee ulos ja, tai töihin, niin käyttää ihan niin kuin ulkotakkinakin. 7 veljestä lankana ja sitten mohairia mukana. Löytyy viime kevään jaksoista tästä lisää. Ja sitten mulla on isoiden neliökorvikset, jotka on tehty kauan aikaa sitten. No niin, semmoinen. Nyt voitaisiin mennä sitten päivän epistolaan. Mennään ensin tähän mun corner to corner -projektiin. Mä oon tässä viimeisen 2 viikon aikana kuvaillut pieniä pätkiä tästä peittoprojektista ja neuleprojektista, niin mä liitän ne tähän väliin, niin pääsette katsoa, mitä mä oon näiden kanssa puuhastellut. Ensin tää peittoprojekti. Mitä olen puuhastellut peiton kanssa tässä viimeisen 2 viikon aikana? Palataan tähän kohta. Moi! Tervetuloa meidän olohuoneen lattialle. Mulla on tässä meneillään tämän peiton mallaus. Tai itse asiassa eilen tyttären kanssa leviteltiin palat tähän. Ja hyvää päivää, kun on vaikeaa niin kun koota tämä peitto niin sanotusti. Mulla on siis nyt nämä kaikki, ei kaikki palat, siis vaan puolet paloista virkattu, päätelty. Ja ajattelin nyt ruveta sitten tuohon kastelu- ja pingotushommiin, että sitten voisi ruveta vaikka vähän yhdistelemään. Mutta siis hirveä homma oli eilen saada nämä niin kuin oikein tähän lattialle. Ja sitten mä aamulla vielä otin näitä mukaan töihin, että päättelin siis loput, mitä oli pääteltävää. Ja nyt tässä varmaan siis 20 minuuttia yritin saada 6 palaa oikeisiin kohtiin. Siis hirveä palapeli. Ja sitten kun, jos se pala niin kun kääntyy toistepäin, kun se voi niin kun pyöriä ihan, se on niin kun nurin päin, ja sitten se on niin kun ihan miten päin vaan, niin siis se, että saa niin kun sen oikein päin tähän, niin hirveä homma. Ja mietin tässä, että mitenköhän mä enää numeroisin nyt, että sitten kun mä rupean kokoon tätä, niin se olisi helpompaa. Mutta eipä siihen taida mitään konstia olla. Mutta näytän teille tämän nyt. Näin. Tältä siis tämä näyttää nytten. Tämä peitto. Tuolla on 2 ihan ylintä. Toi on vielä kesken ja toi on päättelemättä. Mutta muuten palat on valmiina, paitsi että huomasitteko jo, niin nämä 2 palaa tässä on eri väriset. Ja jutujuoni on siinä se, että mä oon aloittanut
tämän peiton tekemisen noista kahdesta palasta, kun löysin esikoiselle tekemästäni akuankkapeitosta jäänyt jämiä, vajaa kerran, niin mä aloitin siitä. Ja nyt vasta tajusin tietenkin, että ne on eri sävyiset. Sama väri kuin tämä punainen tässä, niin on tämä. Mutta värierä on eri. Eli noin kaksi ruutua mä teen uudestaan ennen kuin yhdistän ne tähän peittoon. Mut joo, kyllä se niin kuin siltä näyttää, miltä sen pitäisikin. Ja tuossa on siis tuo mallikuva. Eli nyt on menossa niin kuin tossa palassa. Mutta nyt tosiaan vien nää tonne kodinhoitohuoneeseen, tonne altaaseen ja sit laitan kuivumaan. Täällä ollaan kohta kylvetyshommissa. Mulla on vettä tässä tiskialtaassa ja sitten mulla on soakin tämmöstä, mitä tää nyt on, tämmösille villavaatteille ja mitä täällä sanotaan, en mä näe mitään, mutta siis soakin, tässä lukee soaki ja leisi tossa. Mutta tää on ollut mulla jo tosi riittosa purkki ollut jo pitkään, mutta pari tippaa tätä kädenlämpöiseen veteen. Sitten mulla on tässä nyt 10 ensimmäistä palaa ja sit mä siirretään vähän tuon kameraa. Pieni hetki. Noin. Niin ihan tänne uppeluksiin laitetaan näitä nytten. Ja antaa näitten täällä olla ehkä semmonen 10 minuuttia varmaan. Annan olla, että oikeasti vettyvät kunnolla. Ja tässä ei onneksi tarvitse niin paljon varoa kuin kun neule vaatteissa, että kun on niin pieni kappale kyseessä, niin ei se nyt hirveästi pääse venähtämään. Eikä se tässä peitossa, sillähän nyt ei ole kauheasti väliä sitten, mutta antaa niitten hetken aikaa siinä vettyä, niin minäkin paisen sitten hakemaan tuolta yläkerrasta ton mun pingotusalustat. Niin, mulla on tämmöset Knit Proon lace blocking mats. Pari vuotta sitten, milloin mä tein sitä Traveling Afghania? No kai se 21 vuonna. Niinhan sitäkin jo pari vuotta. Koska siinäkin piti blokata näitä neliöitä, niin hommasin sitten tämän tilitystä muistaakseni tilasin ja tähässä mukana tuli, muistaakseni tuli mukana, niin tämmöisiä Knit Proon T-pinnit, eli T-muotoisia pinnejä. Mutta mä aika harvoin noita käytän, ehkä jossain huiveissa. Mutta vaatteita mä yleensä vaan laitan, siis levitän alustalle ja näin, että mä en niitä ikinä pinnaa mihinkään. Ja tuskin näitä neliöitä pinnaan. Mutta laitetaan tähän nytten, siis ajattelin, että montakohan, siirretään tuon kukka pois, niin tähän nyt saa, missä jotain karvojakin, näin yleensä mulla kuivuu neuleet tuossa olkkarin lattialla kaikkien tiellä, koska ja takan edessä tällain talvella. Voi jos takka on päällä. Nyt on vähän ahasta. Mut joo, näin. Ja nyt nämä on täällä nämä on tällaisia ihanan vetisiä. Niin mä nyt vaan sitten puristelen, kuulkaa, vedet pois näistä tälläin. Tällä lailla näin. Ja taidanpa nostella näitä täältä nyt ensin tohon alustalla ja katsotaan kohta sitten
puristelen nämä kerralla täältä pois. Ja sit mulla on tossa mittanauha, niin mä mittailen vielä sitten. Niin, mahtuukohan nämä kaikki nyt tähän? Katsotaan, että näette vähän paremmin. Oho, taas toi tuosta edestä pois. Niin, mahtuuko nämä kaikki nyt tähän, mitä mulla oli? Tämä 4 palaa näitä. Ei taida ihan mahtua. Täytyypä ottaa sitten yksi pala jää niin kuin ilman. Mutta sitten mä näitä tässä asettelen vähän niin kuin muotoonsa. Ja kun ei se nyt ole justiinsa. Ja toki helpottaa sit yhdistämistä, että nämä on suurin piirtein samankokoisia. 17 senttiä on mulla se kattokas, kun ihan on täydellisen kokoisia. Että pysyisi niin kuin helpompi yhdistää näitä paloja, kun ne on saman mittaisia. Katsotaan, onko toi jo 17 senttiä. Hyvä. Että nämä on, kun nämä on niin pieniä paloja, niin näitä on paljon helpompi käsitellä. Kaksi palaa näistä on tämmöisiä vähän kaposempia, koska se kaavio on sellainen. Mutta näin. Näyttäisikö about siltä, että kaikki palat on suurin piirtein? Jotkut on 18 senttiä tuohon toiseen suuntaan. Näyttäisi vähän nyt siltä. Mutta se ei nyt maailmaa kaada. Voidaan vähän niitä vielä tässä taputella. Näin. Ja tälle kaverille sitten oma alusta tuohon viereen. Mutta siis näin. Mä nämä kaikki palat nyt sitten. Mä varmaan annan näitten nyt kuivuu. Ja sitten tuon. Siinä tässä oli montako 10. En mä tiedä, montako näitä oli. Mutta anyway. Niin, sitten kun nämä on kuivunut, niin tuon toisen satsin, ettei koko kodinhoitohuone ole täynnä neliöitä lattioita myöten. Mut joo, eli nämä kuivuu täällä ja sillä välin virkataan lisää paloja. Moi! Tervetuloa taas meidän olohuoneen lattialle. Mä täällä työstän vähän tätä peittoa eteenpäin. Itse asiassa mä oon täällä kokeilen yhdistää jo näitä paloja. Ja mulla on siis semmonen tilanne, että mulla on 35 palaa kaiken kaikkiaan valmiina. 31 on tässä kasteltu ja pingotettu. Ja sitten 4 on päättelemättä ja toki kastelematta ja pingottamatta. Mutta 35/50, mikä on siis hyvä juttu, eli edistyy palapäivässä. On pitänyt aika hyvin kutinsa. Ja otetaanpas tuosta noin. Eli ruksitut palat on valmiina. Ja niin, yhdistämisestä. Rupesin tässä
yhdistämään. Ah, piti vielä muuten siis tästä pingotuksesta sanoa se, että ihan merkittävä ero tällä, mun valo jotenkin hävisi yhtäkkiä. No, pahoittelut tästä, mutta ulkona on jo ihan pimeätä. Ja tällä mennään nyt tänään. Niin, tämä on siis viimeistelty ja tämä ei. Niin, tämä on niin kuin, että niin kuin ei voi peittoa kyllä tehdä, ainakaan villapeittoa, ilman tätä, että sen kastelee ja pingottaa, koska tämä viimeistelemätön on tosi jäykkä ja kova, kun sitten tämä viimeistelty on pehmeä ja joustava. Ja tässä on ihan eri tuntuma, eli todellakin suosittelen, jos palapeittoa teette joskus, niin kannattaa viimeistellä ne palat. Ja mietinkin tuossa siis, että mitä te, jotka teette Battenberg-peittoa esimerkiksi niistä pienistä neliöistä virkaten, niin kastelettekö te ne minineliöt vai mitä te teette, miten te viimeistelette sen peiton? Mutta esimerkiksi jotain Granny Stripe-blanketti, joka tehdään siis niin kuin raidotetaan, niin sen viimeistely onkin sitten vähän eri juttu. Et toki sitten tuolla höyryttämällä ja muulla pystyy. Ja jos tekee puuvillasta, niin se onkin sitten vähän eri juttu sen viimeistely. Mutta villasiin kyllä ehdottomasti, niin kuin villaneuleisiin ja ylipäänsä neuleisiin, niin viimeistely on se juttu, niin sama käy ihan peittoihin. Mutta mä täällä siis yhdistän paloja ja mulla on tässä semmoinen tekniikka kuin näkymätön yhdistämistekniikka, eli ideana olisi se, että se saumalanka, millä tämä on yhdistetty, niin ei näkyisi. Ja mä voin tästä näyttää teille esimerkiksi nyt kohdan, missä yksi ruutu loppuu mustaan. Että niin kuin, tässä on tämä mustan ja harmaan välissä on tämä ruutujen vaihtumiskohta. Niin eipä tässä näy tässä mustassa niin kuin yhtään harmaata. Ja takapuoli näyttää yhtä hyvällä. Vähän ehkä koholla täällä enemmän. Mä linkkaan tuohon alle ohjevideon, mitä mä käytin jo siinä mun akuankka-peitossa, joka on tehty samalla tekniikalla. Se ohjevideo on näihin isoihin neliöihin, mutta mun mielestä sitä voi myös käyttää tässä. Toki tässä on haasteena se, että kun näistä jokainen tämmöinen pikseli, niin joka toinen on eri päin. Eli joka toisessa on täällä ylhäällä ihan selkeästi nämä niin kuin silmukan etu- ja takareuna. Ja joka toinen on sitten tämmöinen pylvään sivureuna. Niin vähän on haastavampaa siinä kohdissa se yhdistäminen, mutta on saanut sen kyllä toimia. Eli se lyhykäisyydessään tarkoittaa niin, että mulla on palat oikeat puolet vastakkain. Ja sitten siitä palasta, joka on mua lähempänä, niin mä otan siitä sen reunan, joka on mua lähempänä siinä silmukassa. Ja sitten mä tuolta alla olevasta neliöstä tai palasta, niin mä otan sitten sen kauimpana olevan silmukan reunan, jolloin se yhdistää ne alapuolella ne työt toisiinsa. Ja sitten etupuolelle jää semmoinen sileä, huomaamaton yhdistämiskohta. En tiedä, ymmärsittekö yhtään mitään tästä mun selostuksesta. Mutta jos olette joskus jotain neuletöitä yhdistänyt, siis hihoja, mikä tämä sauma on, tämä kainalosaumaa, mikä tämä nyt on, sivusaumaa yhdistänyt joskus, niin varmasti samaa tekniikkaa käytetään siinä, eli tämmöistä niin kuin sanankomaa ja mattress stitch. Et ehkä vähän niin kuin mattress stitch. Tänään olisi tarkoitus sitten
koko peitto käydä läpi. Et kyllä tässä nyt vielä 3 viikkoa menee ennen kuin tämä on valmis. Helmikuun aikana toivottavasti valmistuu. Jep, eli yhdistämisen vauhtiin on tosiaan päässyt ja näytän tässä nyt, että missä mennään. Eli tältä näyttää nyt, mitä olen yhdistänyt paloja. Ja toki siis höyrytän vielä sitten, kun peitto on valmis, niin höyrytän kaikki saumat ja näin. Niin tasottuu vähän toi saumakohta. Mutta aika hyvä tämä yhdistämistekniikka on, että oikealla puolella niin hyvin vähän näkyy sitä yhdistämislankaa. Mä oon yhdistän ihan tällä harmaalla esimerkiksi nämä 2 oranssia palaa. Niin hyvin on siellä näkymätön tämä yhdistämissauma. Ja tilanne on se, että mulla on 39 palaa. Tai semmoista. Kymmenkunta palaa puuttuu vielä. Niin kuin ihan virkattavaa. Ja sit mulla on tässä tämmönen nippu vielä pääteltäviä. Ja kastelua ja pingotusta vailla olevia. Tää on ollut siis siitä hyvä projekti, koska tää päättely on oikeesti mennyt töissä palaverin aikana, pystyy päättelemään 1,5 tunnin palaverin aikana, mä päättelen 7-10 palaa, riippuu kuinka paljon niitä langanpäitä on, niin tosi, siellä niin huomaa, siis ihan niin kuin sulla, ups, päätelty, koska kotona se tuntuu jotenkin, sen tiedostaa enemmän, että päättelee, mutta töissä kun oot palaverissa ja kuuntelet siinä kollegoiden juttuja ja kerrot omat jutut, niin menee niin kuin siinä sivussa. Mutta joo, kyllä tässä nyt vielä tovi menee, että mä sen saan. Mutta ajatus on, että helmikuun aikana on valmis. Mä teen sitten siihen vielä reunuksenkin sitten, niin siinä menee vielä hetki. Mutta olen varmaan sen joka jaksossa sanonut erittäin koukuttava projekti. Ja sitten mun toinen koukuttava projekti on tämä ihanuus. Big Love Cardigan. Ja mulla on tästäkin muutama pätkä tuolla tuossa viikolla kuvattuna. Niin mennään katsomaan ne tähän väliin. Nyt on perjantai. Ja mä ajattelin tälle viikonloppulle itselleni ottaa pienen haasteen, koska tämän mun Big Love Cardiganin kanssa. Mä en ole tätä siis varmaan viikkoon nyt edistänyt ollenkaan, koska noi peittopalat on vienyt. Vien oikeastaan niin kuin mennessään tällä viikolla. Ja haluaisin tätäkin edistää, niin mä ajattelin, että jos mä tänä viikonloppuna teen itselleni semmoisen haasteen, että mä tekisin tätä 10 senttiä tässä viikonlopun aikana. Se ei, niin kuin periaatteessa 10 senttiä ei ole paljon, mutta se kuitenkin voi olla paljon, koska mä en niin kuin pysty tietenkään siis koko aikaa neulomaan, vaan se tapahtuu sitten siinä niin kuin kaiken mun ohessa, niin että saisinko mä tehtyä 10 senttiä, siis 10 senttiä sen takia, koska mulla on tässä nyt se vaihe, että mä vaan posotan tätä mallikertaa, ja sen 10 sentin jälkeen riippuu toki siitä, että haluanko mä tästä pidempi mallisen, niin sitten mun pitäisi tehdä enemmän, mutta jos se mitta mulle riittää, ja sitten siihen tulisi sen 10 sentin jälkeen siis toi resori. Olikohan se 6 senttiä se resori. Mutta saisin tämän viikonlopun aikana sen 10 senttiä hoidettua. Ja sitten mä pääsin siis resorin kimppuun. Ja sitten toivottavasti hihoihin tässä lähiviikkoina. Että tämä ihanuus valmistuisi vielä tässä. Niin kuin tämän talven aikana. Sanotaan niin. Mutta katsotaan, miten mun käy. Nyt on maanantai, ja tuossa perjantaina sanoin, että mä yrittäisin tähän Big Love Cardiganiin neuloa sen ehkä sen 10 senttiä viikonlopun aikana. Ja en tiedä siis, enkö mä niinku usko itseeni, tai aliarvioin itseni vai aliarvioin neulomisnopeuteni tai jotenkin ajankäytön, koska
Siellä oli ihan piece of nakki tämä 10 senttiä. Mä itse asiassa neuloin varmaan 15 senttiä viikonlopun aikana. Enkä mitenkään niin kuin käyttänyt siihen niin kuin ylimääräistä aikaa. Neuloin sen verran, mitä mulla yleensäkin viikonloppuisin voisi olla neulomisaika. Eli mä aloitin tosta silloin perjantaina iltapäivällä 5:00. Ja sitten tämän verran sain neulottua viikonlopun aikana. Eli mulla on niin kuin nyt helmaresori tehtynä. Ja nyt tähän pitäisi tehdä sitten tupular bind offi. Ensin ne kaksi valmistelevaa kerrosta ja sitten se putkimainen päättelykerros. Et se tulee olemaan sitten semmoinen, mihin keräilen jo motivaatioa, koska tässä on jokunen silmukka tässä helmassa. Mutta kyllä se siitä. Kun ottaa sen hetken ja keskittyy, niin se on tehty niin kuin sain neulottua yli 10 senttiä viikonlopun aikana. Et ihan hyvä. Mutta joo, tässä varmasti nyt alkuviikosta. Ehkä tänään jo aloittelen sitä päättelyä, että voisin sitten aloittaa hihojen tekemisen. Mutta mäpä kokeilen, jos mä saisin tätä näytettyä, miltä tämä nyt näyttää. No niin, nyt se on päällä. Tämä kaulus on siis vaan kerta kaikkiaan niin kuin ehkä tämän takin paras juttu. Ja tosiaan hihat puuttuu ja sitten tässä on tämän mitta nytten. Eli napa on tossa ja menee tähän niin kuin vyötärö linjan alapuolelle aika hyvin. Tosi kivan mittainen. Kyllä. Että saa nähdä, mitä kastelussa tapahtuu, tuleeko pari senttiä sitten pituutta lisään. Se nähdään sitten. Mutta erittäin ihana projekti. Nyt vaan siis päättelen tätä helmaa ja sitten hihojen kippu. Mä oon täällä tämän Big Love Cardiganin helman päättely hommissa. Eli teen tähän sitä tupular cast offia. Mulla oli ne kaksi valmistelevaa kerrosta ja tunti sitten aloitin tekemään tätä päättelykierrosta. Siis mä oon niin äimästynyt, että mä oon tunnissa saanut pääteltyä tämän verran. Ja mulla on jäljellä enää tämän verran. Siis mä olin sillä, että tämähän on niinku ihan just tehty. Ja kun mä olin valmistautunut, että mulla menee 2 iltaa tähän. Että ei niinku mitenkään ole chanssia saada tätä niinku yhdessä hetkessä valmiiksi. Ja vasta tunti mennyt tähän. Taas tää mun arviointi. Kykyni on koetuksella ollut. Mutta siis pari huomioa tuli tässä mieleen. Mä oon varmaan kuulkaa ennen tehnyt niin, että kun tässä otetaan tällä päättelyneulalla 4 silmukkaa, niin kun 4 silmukan läpi tämä vedetään. No, en mä tiedä osaanko mä tätä selittää, mutta siis mä oon varmaan aina vetänyt sen, kun ensimmäisen silmukan läpi, mä oon vetänyt koko sen kilometrin mittaisen langan sieltä läpi. Ja sitten sen kakkosen läpi ja vetänyt ja kolmosen läpi ja kaikki läpi sieltä. Ja 4. Kunnes nyt mä hoksasin, että mä voin tehdä sen niin kuin 2 ja 2. Niin tähän nopeutuu niin kuin puolella tää homma. Hyvä. Oppia ikä kaikki. Ja sit mulla on aina hirveä paniikki, että riittääkö se lanka, minkä mä oon siihen varannut. Mä niin kuin ressaan sitä, että riittääkö se lanka. Ja sit mä totean, että sitä on ollut ihan hirveästi. Riittääkö teillä yleensä tää lanka ja jääkö teillä sitä paljon? Onko täällä ikinä loppunut kesken tässä päättelykierroksella lanka? Koska mä mietin sitä, että mitenköhän sen sitten niinku pystyy jatkaan, jos lanka päättyy kesken kaiken.
tämmösiä mä tänään pohdin täällä itsekseni. Mut joo, hei. Tchitsiri. Tähän menee vartti. Nyt tää helma on valmis. Ja ehkä jopa tänään sitten otan hihat puikoille tai toisen hihan. Jee! Jeps. Hihaa en ihan, mitä tuossa äsken sanoin, niin en ihan silloin illalla aloittanut, mutta siis eilen perjantaina aloitin. Tässä on hiha tulossa. Ja itse asiassa mä tein tämän kahteen kertaan, koska ekalla kerralla mä poimin silmukat ihan tästä niin kuin mihin tämä kerros on päättynyt, niin ihan tuosta, anteeksi, taas mun ihmeestä, kun vähän aikaa puhun, niin aina rupeaa painuun. Mutta siis ihan tästä niin kuin reunasta, niin siihen muodostui ihan hirveä semmoinen, tai no hirveä, mutta siis semmoinen kohouma, että niin kuin tämä vartalo-osuus loppuu, ja sitten semmoinen pump, ja sitten alkaa hiha. En tykännyt. Ja mä kattelin valokuvia ravelusta, niin kun ihmisillä oli hirveän suora se hiha sauma, niin kuin esimerkiksi tässäkin on nommeltu nyt tämä hiha tähän kiinni, niin se on niin kuin sellainen, että se jatkuu vaan nätistä, ettei ole mitään semmoista jutskaa. Niin mä purin sen ja tein uudestaan ja nyt se on paljon parempi. Eli mä poimin nyt sitten hiha silmukat tästä niin kuin, en ihan reunasta, vaan tästä edellisestä silmukasta, joka on oikea silmukka. Niin siitä reunasta, joka toki tekee nyt sen, että tänne nurjalle tulee pieni tämmönen, mikä tää on? Lärpyke. Tämmönen sauma tänne näin. Mutta mä päätin, että se ei haittaa. Se ei niin kuin kun tätä näin pitää, niin se ei tunnu tuolla nurjalla kuitenkaan liikaa. Koska sit mä sain tän hihan niin kun, upsista keikkaani mun puikko, niin et siihen ei tule niin isoa semmoista hyppäystä tähän hihaan. Et se lähtee vähän nätimmin tuosta reunasta. Ja joo, eli tässä tehdään nyt siis pyöränä tää ja mä oon katsellut kuvia, että tässä on aika kaposet hihat verrattuna tämän takin niin kuin muuten leveyteen. Niin tässä pitäisi nyt jo tehdä ensimmäinen kavennus. Niin mä en varmaan ihan vielä tee sitä. Mä haluan ehkä vähän enemmän tilaa tänne. Mitä tuo ulkona nyt tulee? Jotain rännä ja veden sekoitusta. Että en tee niin paljon ehkä niitä kavennuksia kuin siinä ohjeessa. Vaikka tässä oli kyllä sitten tämä, on aika niin kuin semmoinen nafti tämä loppuhiha täällä. Et täytyy vähän katsoa mä fiiliksen mukaan sitten, että miltä se näyttää sovitan ja muuta. Että haluan kuitenkin, että tänne mahtuisi ehkä ihan pitkähihanen alle, että se ei kinnaa liikaa. Kyllä. Se siitä lähtee rullaamaan toi hiha. Ja kun mä sanoin, että koukuttava työ, niin erittäin. Siis mulla on välillä iltaisin ongelma, että kumpaa mä teen. Et mä oon siis niin kuin aikaisemmin tehnyt niin, että muutama kerros tätä ja sitten neliö ja, tai toi peittopala. Ja mutta kun mä haluan tehdä niitä molempia, niin näissä nyt kestää. Et toki ymmärrän, että jos tekisin vaan yksiavioisesti, niin jompikumpi olisi varmaan valmis. Mutta tällä mennään. Mä haluan niitä työstää molempia. Ei käy tylsäksi. Se on hyvä. Mut joo, niitä työstetään edelleen helmikuussa. Sitten katsotaas nytten, mitäs mulla olisi sitten. Mennäänkö tuohon kirjontaan seuraavaksi? Eli virkku on katsottu ja neule on katsottu. Kirjonta. Aloitetaan tästä mun työstä. Eli viimeksi
aika pitkät pätkät puhuin mun haasteista tämän mun lumihiutaletyön kanssa. Mutta se on nyt valmis. Jee! Katsokaa tätä ihanuutta. Näkyyköhän se nyt tota... Oottakais mä katon, kun toi valo on vähän... Jos mä laitan ton tonne taakse. Mä tota, lisäilin tänne tämmösiä pieniä tähtiä tai mitä nämä on, ja sitten ranskalaisia solmuja. Koska muuten nämä tähdet näytti vähän yksinäisiltä. Mutta siis mä oon erittäin, erittäin tyytyväinen tähän työhön. Siis, tiedättekö te semmoisen onnellisuuden läikähdyksen, kun joskus tulee? Mulla on tullut tässä niitä, tässä tammikuussa aika monta. Siis esimerkiksi tämän työn tota kanssa, kun mä näitä viimeisiä pistoja tein, niin tiedätkö semmoinen, en mä osaa selittää sitä. Ja sama kävi, kun mä ompelin tyttärelle sitä kylpytakkia, niin siinä kesken ompeluksen, niin mä vaan niin kuin pysähdyn ja tiedätkö, kun semmoinen lämmin tunne menee läpi ja on semmoinen niin kuin sydän pakahtuu ja niin, en mä tiedä. Onko se mä vaan vai kokeeksi joku muukin joskus sellaisia, mutta se on ihana tunne. Et mä oon niin kuin oikeasti supertyytyväinen tähän työhön. Tää on ihana. Ja tota, sitten mun tausta näyttää nyt tältä. Mä niin hehkutin viimeksi, kun mulla oli niin hieno tää tausta, mutta nyt kun mä menin laittamaan noita ranskalaisia solmuja ja sit noita pikkutähtiä tänne, niin mä vetelin sitä lankaa sitten, koska mun mielestä yhden ranskalaisen solmun jälkeen se langan päättely on ihan mahdotonta, niin mä tein sillä niin kuin monta ranskalaista solmua sit ympäriinsä. Et toki olisi voinut miettiä, että ne on niin kuin lähellä toisiaan, mutta ei se haittaa. Ei ne tänne onneksi ihan kauheasti, ne riippuu vähän miten valo tulee, että näkyykö ne täältä ne langan juoksut täältä, niin kuin paistaako ne tänne puolelle. Ja tota, sitten mä mietin myös, että mä olisin laittanut tähän taustakankaan, valkoisen kankaan, mutta jotenkin ne tuli vielä voimakkaammin esiin sitten ne mun langan juoksut, koska tää on niin läpinäkyvä tää mun lakanakangas. Mä tarvitsen joku päivä mennä kangaskauppaan ja katsella vähän niiden puuvilla kankaita, että jotka olisi vähän paksumpaa kuitenkin, ettei ihan paistaisi läpi. Niin kokeilin lakanakangasta, että mä olisin laittanut taustaksi semmosen, mutta sitten mä otin sen pois tai että en laita. Niin mä vaan sitten tota, kuumaliimalla nämä reunat laitoin tänne. Ja minkä siinä sitten huomasin tehdessä, mä en tiedä näkyykö se sinne, mutta jos se mun pala, minkä mä, kankaan pala, minkä mä taitoin tänne, on isompi kuin tämä reunus, leveämpi kuin tämä reunus, niin sehän siis vähän näkyy sitten tällä oikealla puolella näkyy. Koska tota, tästä näkyy kaikki läpi. Mutta tota, koko ajan sitä oppii uutta. Niin katsotaan, mitä sitten seuraavan työn viimeistelen. Ja nythän mulla on siis tietenkin se, että mä oon tekemässä 12 tällaista pientä työtä. Toivottavasti siis haasteena 12 työtä. Ja jos en saa, niin sitten en saa tehtyä niitä tänä vuonna, mutta se on tavoite. Et mihin mä laitan ne? Mä haluan tehdä ne, mutta mulla ei ole vielä paikkaa. Mä oon tää kädessä mennyt tuo ympäri kämppää, että tähän voisi tulla 12 tai tohon voisi tulla. Ja sitten mieheltä pitää saada suostumus tietenkin, että voidaanko tähän ripusta ja voidaanko laittaa 12 naulaa. Ja just se, että pitääkö kaikki työt olla valmiina ennen kuin ne laitetaan vai rupeanko vaan, että tohon tulee tää ja sitten kun niitä lisääntyy, niin sitten lisätä nauloja ja mallailla uudestaan. En tiedä. Saa nähdä. Mutta tota, ihan superinnoissani. Ja muuten siis 115 senttiä tää halkasia. Ja innoissani olemisesta pitikin sanoa, kun mä tossa joku jaksossa puhuin, että pitäisikö perustaa joku ryhmä, missä näistä voisi keskustella tai jakaa, niin Facebookissa on yksi kirjontaryhmä löyty.
Ja mä olisin siellä muutaman, tai siis kysyin yhtä asiaa ja kommentoin yhteen asiaan, niin sieltä saa siis, siis niin kuin heti apua. Siellä on, mä en tiedä, onko se moderaattori vai kuka, erittäin innokas kirjoja, niin siis just niin kuin tästä, sanon nyt, kuvioiden jäljentämisestä, niin se linkkasi mulle niin kuin vanhoja keskusteluita, missä puhutaan näistä asioista, niin kuin varmaan 5 eri keskustelua. Niin hän linkkasi mulle. Mä olin sellainen, wow, mikä palvelu, aivan ihanaa. Että semmoinen ryhmä siis Facebookista löytyy. Mutta mä siis perustin nyt kuitenkin Virkkuumanian Facebook-sivulle oman ryhmän nimeltä Kirjanta. Ja sen ajatuksena siis mulla on, että mä haluan tallentaa sinne itselleni tämän mun kirjontamatkan talteen, mutta sinne saa kaikki kiinnostuneet liittyä siihen ryhmään. Eli mä laitan linkin tonne alas tonne boksiin, että jos kiinnostaa liittyä kirjontaryhmään, niin tervetuloa. Siellä saa jakaa omia kuvia, omia töitä. Siellä on nyt mulla siis nämä tammikuun töistä on niin kuin vaihekuvia ja sitten tämä valmistyä. Ja juu. Mutta siis sinne saa tulla sitten liittyä joukkoon. Ja jakaa ideoita ja muuta. Kysymyksiä saa esittää, mutta mä en varmaan niihin osaa vastata. Et sitten kannattaa kysellä sieltä toisesta Facebookin kirjontaryhmästä apuja. Yes. Kirjonnasta vielä, että koska olen nyt ihan hypännyt oikeasti siihen, niin mä kävin kirjastossa. Apua! Ja mulla on kirjontakirjoja. Kun olisi aikaa enemmän tässä niin kuin vuorokaudessa, niin ehtisi näitä niin kuin enemmänkin tutkia. Niin tämä on yksi kirja, minkä lainasin. Garin Holmbergin Kirjonta, kauneimmat käsityöt. Tämä vaikuttaa semmoiselta perusteokselta, jossa on siis yli puolet ehkä niin kuin välineistä ja langoista ja kaikki materiaalit esitelty. Ja sitten täällä on ohjeita ja ideoita ja pistot ja muuta. Et täällä on sitten ihan niin kuin tällaisia kaaviokuvia. Erittäin hyvältä vaikuttaa. Sitten tämmöinen Kirjonnan parhaat pistot -kirja. Täällä oli ihan vaan pistoja näytetty. No on täällä siis tämmöisiä sitten kuviakin, että mitä tietyllä pistolla saa tehtyä. Sitten on tämmöinen kirjottu kissa ja muita kodin kirjontatöitä. Ideoita, inspiraatiota. Ja sitten tässä on mun mielestä ihana kansi, mitä tässä on, kirjontajuttuja. Tämmöinen. Ja myöskin pitää sisällään pistoja, ohjeita, kaavakuvia. Täällä on siis ihan niin kuin kaavat näihin, että voi jäljentää. Tää tippuu tää mun takki. Niin kuin tälläin. I'm so excited! Mut joo, ihana inspiraatioteos. Sitten on tämmönen ilon pistoja. Ihastu leikkisään folkloreen. Täällä on niin kuin malleja, esimerkkejä. Esimerkiksi tämmöiseen, niin kuin mikä kangas se on? Tämmöiseen apua. Ei puuvilla kangas, vaan huopakankaalle ja villalangoilla tehtyjä. Ja mä oon itseasiassa tänne nyt merkannut jonkun idean. Oi niin tää. Oi kattokaa tätä. Tässä pussukka, jossa on kirjattu kukka.
haluan tommosen. Että niin kun... Siis kattokaa, nämä on siis niin ihania. Ja sitten vielä yksi kirjo kauniiksi. Ja täällä näköjään mulla on pari merkattua. No täällä on tulppaaneja. Koska, you know, tulppaanit. Ja ajattelin ehkä maaliskuussa tehdä siis jonkun tulppaaniaiheisen työn. Sitten täällä oli toi daalia. Tuolla olisi tommonen daaliatyö. Ja koska daaliat on mun yksi lempikukki, niin jos kesällä sitten voisi tuommoista daaliaa kokeilla tehdä. Se on jollain ranskalaisilla solmuilla tai vastaavilla. Mutta siis ihania kirjoja. Eikä tässä siis toki ollut kaikki, mitä tuosta lähikirjastosta löytyy. Että kyllähän näitä piisaa. Niin niin. Mut joo, saas nähdä mihin tämä kirjontavillitys mut vie. Mutta nyt varmastikin tänä viikonloppuna... Ajattelin helmikuun työtä aloitella. No, se tulee olemaan sydämiä ihan selkeästi, koska helmikuu on ystäväkuukausi, rakkauskuukausi, niin sydämiä. Ja ajatuksena siis, että teen erikokoisia sydämiä ja sit mä täytän ne erilaisilla pistoilla. Laakapisto on toi satin stitch englanniksi. Sit varmaan ranskalaisia solmuja yhden sydämen täyteen, ja niitä on siis ziljoonia erilaisia pistoja, mitä voi tehdä, niin varmaan teen semmoisen kollaasin erilaisista pistoista. Eli pääsen nyt sitten harjoittelemaan muitakin pistoja kuin backstitchia, mikä oli tuossa tammikuun työssä. Mutta ensi jaksossa toivottavasti mulla ehkä on sitten vähän jotain näytettävää siitä. Yesbox. Sitten eteenpäin. Puhutaan, no tämä on varmaan about viimeinen aihe, niin värttinästä. Mä kävin siis viime viikonloppuna Taitokeskus Verkarannassa Tampereella osana tätä mun taitolähettiläisyyttä, kun olen Taitokeskus Verkarannan taitolähettiläs tänä keväänä, niin pääsin heidän värttinäkurssilleen tekemään itselleni värttinän, ja tähän seuraa sitten jatkoa maaliskuun alussa, kun on semmoinen viikonloppukurssi tutustu kehräykseen, millähän nimellä se nyt oikeasti, joo, mutta tutustu kehräykseen, eli siellä tehdään tällä värttinällä, itse tehdyllä värttinällä, tai sitten voi ostaa värttinän itselleen, ei tarvitse olla mukana itse tehtyä, ja sitten myös rukilla. Kehrätään myöskin silloin. Niin ihan mahtavaa. Mutta siis tästä. Eli tämä veisteltiin, vuolettiin puukolla. Mä laitan tuohon pari kuvaa, mistä lähdettiin liikkeelle. Eli meillä oli nämä aihiot, tämä kiekko ja keppi. Ja tarkoituksena oli tämä kiekko veistää tämmöiseksi niin kuin pyöreäksi tai tämmöiseksi, niin kuin keventää tätä. Ja sitten samoin tämä keppi piti veistää silleen, että tämä mahtui tästä kiekon reiästä sisään, mutta se pitää olla silleen tiukka, ettei se pyöri siinä ympyrää. Ja sitten nämä kaikki hiottiin vielä, ettei niin kuin jää lanka kiinni tähän mihinkään. Ja siis se oli yllättävän raskasta tämän kiekon veistäminen. Ja tietenkin, siis veistäminenhän yleensä siis toki tapahtuu niin, itsestä poispäin. Ja vasemman käden puristusvoima oli aika kovaa niin kuin puristaa. Tämän kepin veistäminen oli helppoa. Se oli niin kuin sillä, että ihanaa. Niin kuin syntyy jälkeen, niin tätä sai oikeasti niin kuin semmosia tosi pieniä palasia irti tästä. Ja sittenhän oli pakko kokeilla niin kuin väärään suuntaan tekemistä, eli vähän niin kuin kuorisi perunaa. Se sujuu paljon paremmin. Lähti paljon paremmin paloja, ja toki ohjaaja sitten sanoi, että omalla vastuulla, ettei vaan tuhaa avereita siinä. Mutta se oli paljon helpompaa niin kuin itteensä päin
niitä lastoja siitä irrotella kuin näin päin. En tiedä, olikohan sinne sitten puukon asennossa joku jutska, että se otti paremmin kiinni siihen kiekkoon. Ja sitten tänne päähän tämmönen, mikä tää on, ruuvi, josta se siis yhtään en tiedä, miten tällä sitä lankaa kehrätään sitten niin kuin oikeasti. Mutta eiköhän se sitten selviä maaliskuussa. Mutta oli hauska parin tunnin kurssiaiheesta värttinä. Ja nyt mulla on siis oma värttinä. Nyt kun mä sitten opin tän, niin saas nähdä, innostunko enemmänkin. Vaikka alkuun silloin kun marraskuussa julkistettiin tämä tuo kädentaitomessuilla tämä vuoden käsityötekniikka, niin ajattelin, että se on niin sillä tavalla välineurheilua, että en ehkä siihen haluaisi nyt hurahtaa, että meillä on kohta rukki tuolla olohuoneessa. Mutta että kun se työväline voi olla jopa näin pieni sen langan kehräämiseen, niin, saas nähdä. Ja mua on jo varoteltu, että varoppa vaan kuule, siihen hurahtaa. Ja mä oon tunnettu mun hurahtamisistani. Mut joo, katsotaan mitä tästä syntyy sitten, millaista lankaa saan aikaiseksi. Joo, semmoset oli tämän viikon aiheet. Sen verran tosta tulevaisuudesta, tai siis seuraavasta kuukaudesta. Mulla on siis tulossa se istuva alaosa kurssi, siis ompelukurssi. Meen tekeen sinne siis Hameen, jänskättää. Meillä on siis hetkinen, viikon päästä perjantaina on eka tapaaminen, jossa opettaja ottaa mitat ja vähän puhutaan sitä mallista. Ja siitä viikon päästä, eli kahden viikon päästä on sitten lauantai-sunnuntai on ompelua. Ja mun pitäisi, se on mun, kahden viikon päästä pitäisi kuvata jaksokin, mutta että voipi olla, että jakso ilmestyy sitten vähän eri aikaan, koska olen kurssilla viikonloppuna ja miten sitten nämä asiat yhdistän jakson tekemisen ja kurssilla olemisen. Mutta se on mun murheeni. Mutta tosiaan, että kahden viikon päästä mulla pitäisi toivottavasti olla valmis Hame. Mahtavaa. Ja sitten itse asiassa helmikuun loppupuolella mulla on myös tuolla taitokeskuksessa toi oman ryijyn tekeminen. Kun mä oon ilmoittautunut semmoiselle kurssille, jossa tehdään, värjätään langat ja ommellaan niistä sitten oma ryijy, niin helmikuun loppupuolella olisi kurssi, jossa sitten ilmeisesti aloitetaan se lankojen värjäys. Ja toki sitten kirjontatyötä teen ja sitten yritän saada valmiiksi nämä minun kaksi pitkähköä projektia neulomisen ja virkkaamisen saralla. Että sanotaanko näin, että tekemistä riittää myös ensi kuussa, mikä on siis ihan mahtavaa. Että onnellisuuden läikähdyksiä toivottavasti paljon tiedossa myös helmikuussa. Ja joo. Sellaista tällä kertaa. Ei mulla kai muuta. Hei, ihanaa kun olit mun seurana. Ihan huippua viikonlopun jatkoa teille kaikille. Ja tilatkaa kanava, jos ette ole vielä tilannut. Ja painakaa peukkua ja jättäkää jotain kommenttia. Kiva, kun olette siellä. Moikka!